Terve YouTube! Tässä 3D-kolehtia ja tänään tulee tällainen pieni tietoturvapuoleinen video. Tässä on Prismasta ostettu Pisla riippulukkosarja. Kyseessä on tappihaittainen munalukko, joka maksoi noin 9 euroa. Näytän, että miksi tämmöistä lukkoa ei kannata käyttää pitkäaikaiseen säilytykseen. Että kannattaa mieluummin hankkia Abloyn riippulukko. Eli minäpä näytän teille, kuinka turvallinen lukko tää on. Tää on kiinni. Kiinni on. Ja se on auki. Te juuri hidastitte hyökkääjää monellakohan sekunnilla. No sen näkee sitten, kun minä olen tämän tehnyt. En tiedä, oliko tämä nyt 9 euron sijoitus kannattava. Että olisiko pitänyt saman tien ostaa se Abloy, mihin ei näillä perinteisillä tiirikointivälineillä pääse käsiksi. Koska Abloyn tiirikointiväline, ne on yleensä huomattavasti kalliimpia ja murtautuvat ihmiset ei mieluusti käytä Abloyn tiirikoita. Ne ainoastaan hyökkää näihin heikompiin, halvempiin lukkoihin. Eli kannattaa välttää näiden halpojen tappihaittaisten lukkojen käyttöä kokonaan. Jotkut lukot on sellaiset, että ne ei tarvii edes kampielementtiä. Sä vaan työnnät tiirika sisään, nostat ylös, niin se nasahtaa auki. Kiinassa esimerkiksi tulee tämmöisiä matkalaukkulukkoja, mihin sä et tarvii mitään muuta kuin oikeasti jonkun pinnin työntää sisään, se on auki. Eli harjoittakaa turvallisuutta, ostakaa Abloyn lukko. 3D-kolehti kuittaa.